meitä sähköasentajat, sähköautomaatioasentajat, jotka valmistuu, niin ne työtehtävät, mihinkä ne sijoittuu, niin rakennuspuolelle tai rakennustyömaille rakennetaan uusia asuntoja, kerrostalo, rivitalo, työmaita, sitten teollisuuden sähköasennuksia ja teollisuuden kunnossapitotyötehtäviä ja sitten tosiaan suuri joukko menee henkilöitä tuonne tehtaisiin töihin, jotka on käynyt tämän sähköalan koulutuksen, mutta toimii sitten jossakin muissa teknisissä työtehtävissä siellä. Ihan teknisenä myyjänä jossakin varaosapuolella voi olla kaveri töissä, mutta sitten tosiaan tehtaissa niin ajaa vaikka siltanosturia, ajaa prosessia, ajaa trukkia, toimii prosessityöntekijänä. Mä oon Saku ja mä oon tykännyt eniten ehkä täällä justiinsa noista asennuksista, että teoriakin, jos on kiinnostavaa, niin semmoinen, mutta yleensä justiinsa nämä asennukset, kun on päässyt tekemään tuonne työsuhteen. Minä suosittelisin alaa ihmisille, jotka justiinsa tykkää ehkä näpertämisestä ja sitten onhan täällä tietenkin muutakin semmoista sähköelektroniikkaa, että jos mä oon ymmärtänyt tämä automaatioala, että se on sitten semmoista vähän niin kuin enemmän koneteollisuutta. Mä hain alalle sen takia, kun se kiinnosti. Yläasteella oli noita elektroniikkatöitä, niin ne oli sellaisia, mitä oli niinku kivaa tehdä ja juttaa kiinni ja sen semmoista.